Ja minkälaiselle keikalle Otto nyt pääsi? Lähdetään kattoo, löydetäänkö fasaaneja. Että keli voi olla koiralle vähän hankala, jos ei yhtään kannan, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Niin, toi Otto on aika painava. Kyllä se. Eilen vähän kanto, mutta nyt mä luulen, että mennään kyllä läpi sen version pehmeet. No mutta katsotaan, jos se lintu kumminkin löytyy. Näin tehdään. Menoks vaan. Jep. Lintu voi kulkea siellä ojan pohjalla. Kyllä, se herkästi siellä saattaa juosta. Mennään vaikka kuinka kauan. Niin. Niin kauas kuin ojaa riitti. Kyllä. Mitenkä tuota pilliä, mitenkä sä sitä käytät tuota ohjailua? Se on yhdellä puhalluksella, sieltä koira kääntää ja taka kattoo ja näyttää käsimerkillä. Se lähtee siihen suuntaan haiskelee ja kahdella puhalluksella se tulee miehen tyköön. Ja ne toimii? Pääsääntöisesti. Paikka! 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 Kuinka tää nyt meni? Nä kävi niin, että se fasaanikukko juoksi koiran nenäneessä. Ja koira nosti sen vähän omin lupinensa nyt liikenteeseen. Näki linnun ja se liikkui, niin ei hermo pitänyt. Se on liikaa lepoa saanut koira, niin se ottaa vähän lämpöjä. Mitä vaikuttaa, että on seisonut? Kyllä se tuossa puskassa seisoo. No niin, arvostelu. Se meni ihan hyvin. Se sai sen juoksevan kukon kuitenkin kiinni. Ja sai sen seisontaa. Meidän rymistelystä huolimatta. Joo. Hieno seisonta oli tuossa. Ja no se oli ihan tivis seisonta, ei siinä mitään. Miten meni? No kyllä se koira sai hyvin piikkiin sen, mutta nyt ei mennä olla oikein avanssia ja muuta, mutta lintu löytyi kuitenkin siitä. Mutta taas hylsyt alttiin ja tuolta. Niin joo. Mutta lintu taisi jatkaa terveenä matkaa. Lintu jatko matkaa, se oli ihan puhdas ilmaan ampuminen ja kokeilu, että pysyykö koira paikallaan. Pysyykö se muuten? Kyllä se. Menikö se perässä? Puolittaa niin. Mutta sais tapata kyllä ihan kokonaan. Mielummin. Joo. Ei mitään, mutta jatketaan harjoituksia. Otto tän.